legendaarista Furiin sarjaa voi käyttää moneen tarkoitukseen. Äänisignaalien kanssa voi tehdä suodatuksia, esimerkiksi alipäässä suodatuksen, jossa korkeat taajuudet poistetaan. Tai ylipäästösuodatuksen, jossa puolestaan matalat taajuudet nollataan. Tässä videossa kerron, miten Furi-sarjoja voidaan laskea eri taajuisia sinejä ja kosineja käyttämällä. Maailmassa on monenlaisia muotoja, esimerkiksi tämä kaupungin ja taivaan raja. Kyseessähän on huippukaupunki nimeltä Tampere. Yksi matematiikan suurista ihmeistä on se, että muoto kuin muoto voidaan rakentaa yhdistelemällä puhtaita sini- ja kosinifunktioita. Jokaista eri taajuista sinia ja kosinia laitetaan mukaan tietty määrä, toisia vähemmän ja toisia enemmän. Mutta miten nuo tarvittavat määrät lasketaan? Kirjoittelin tämmöisen approksimaation tälle talojen kattojen muodolle, jossa on käytetty 1000 kappaletta kosineja ja sinejä ja myöskin tämmöinen vakiotermi. Ja katsotaanpas nyt, että mistä nämä kertoimet A0 ja A1 ja BN lasketaan. Eli perusideahan on se, että tämä Furiin sarja, siinä on tosiaankin vakiotermi. Ja no, periaatteessa ykkösestä äärettömään, käytännössä aina mennään vain johonkin lukuun asti. Ehkä suureen, ehkä pienempään, mutta ei äärettömään. Mutta teoriassa tässä on nyt ääretön määrä kertoimia näille kosineille, jossa on taajuus n, ja kerroin myös sineille, missä on taajuus n. Jos kirjoitetaan tälle erikseen näkyviin nämä termit, näin se lähtee liikkeelle. Tämä on nyt se sarja, jonka äsken piisin näkyviin siinä. Ja katsotaanpas, mistä nämä A0 ja A1 ja B1 ja nämä oikein tulee. Ne lasketaan sisätuloina. A0 on tämän f-funktio. Tämä on nyt siis se tuntematon funktio, eli tämä katonharjojen muoto siellä Tampereella, tämä fx. Ja meillä on ykköstä vastaan sisätulo, joka oikeastaan on vaan tämän fn integraali yli tämän alueen. Nämä kertoimet taas on puolestaan sisätuloja eri taajuisten kosinien ja sinien kanssa, ja ne lasketaan tämmöisenä integraalina taas 0-2 piihin, fx ja kosini nx ja fx sini nx. Ja katsotaanpas, mitä tämä oikein tarkoittaa. Tässä nyt lasketaan tämä sisätuloton vakiofunktion 1 kanssa, joka voidaan myös ajatella, että se on nollataajuinen kosini. Kerrotaan nämä funktiot toisillaan. No, me kerrotaan fx vaan ykkösellä, että siitä tulee fx itse. Se on tässä. Integraali on pinta-ala, joka jää tuonne funktion alle. Tässä on pelkkää positiivista pinta-alaa nyt. Näin paljon se on se pinta-ala muutettuna suorakaiteeksi. Ja tästä saadaan sitten A0. Se on tämän suorakaiteen pinta-ala. No, entäs sitten ne kosinitermit? Tässä nyt on kosini x, jonka taajuus on 1. Kerrotaan fx ja kosini x yhteen. Tulee tämän näköinen funktio. Sitten integroidaan, eli lasketaan pinta-alat, mutta nyt tämä viivan alla oleva pinta-ala onkin miinusmerkkistä. Plusmerkkistä tulee tämän verran suorakaiteena, miinusmerkkistä tämän verran. Nämä vähennetään toisistaan, jolloin jäljelle tässä tapauksessa jää vaan tätä negatiivista pinta-alaa. Ja tuon verran. Tässä on A1. Ja näin jatketaan. Tässä nyt on kosinitaajuudella 2. Kerrotaan yhteen. Lasketaan pinta-alat. Havainnollistetaan ne suorakaiteilla. Tällä kertaa jää positiivista pinta-alaa. Siinä A2. Näin mennään korkeampaan taajuuteen. Kerrotaan pinta-alat. Nyt on positiivista enemmän. Saadaan plusmerkkinen kerroin. Ja otetaan vielä tämä 4 tähän. Kerrotaan pinta-alat. Nyt on aika saman suuruinen, no positiivinen, mutta aika pieni luku on nyt tämä A4. Ja nyt meiltä puuttuu vielä ne sinitermit. Aloitetaan jälleen sini taajuudella 1. Ja tältä se näyttää. Kerrotaan ne yhteen. Pinta-alat. Nyt on positiivista selvästikin enemmän. Eli B1 on plusmerkkinen luku. Sini 2x. Kertolasku, pinta-alat, näin, B2, 3x, kerrotaan, pinta-alat, tulee negatiivinen, ja vielä se B4 tuosta sitten, pinta-alat, ja näin siinä käy. Näiden laskujen jälkeen onkin nyt sitten saatu tätä Furiin sarjaa laskeskeltua nyt tuohon nelostaajuuteen asti.
Ja jos haluaa enemmän termejä, niin niitä voi laskea niin monta kuin haluaa. Niin kuin sanottu, niin alussa laskin näitä 1000 kappaletta MATLABilla. Ja siitä syntyi sitten se Tampereen katon muoto ja hivelevä käyrä. Hei, ennen kuin mennään niihin äänisignaaleihin ja FFT:hen, niin mä ajattelin vähän kommentoida näitä sisätuloja pikkusen, näitä funktioiden välisiä sisätuloja. Se on hyvin samanlainen asia kuin vektorien väliset sisätulot. Eli jos otetaan tasoon ihan pari vektoria, mutta eri kuin nämä tavalliset kantavektorit, nehän olisi tossa, tossa ja tossa, mutta otetaan pikkusen eri kantavektorit vaikka. Toi annetaan sille nimeksi V1 ja tämähän on sitten 1/4/2, 1/4/2 ja tuohon sitten suoraan kulmaan sen kanssa otetaan toinen V2 ja sehän nyt sitten on -1/4/2 ja 1/4/2. Ja nyt näiden kantavektorin avulla me voidaan ilmoittaa mikä tahansa vektori. Esimerkiksi nyt vaikka, jos jatketaan vähän tätä ja laitetaan tuohon tossaan vaikka vektori, sanotaan, että se on 2V, joka olisi 2 ja 0. Voidaan tämä 2V ilmoittaa näiden V1 ja V2 avulla käyttämällä hyväksi sisätuloja. Nimittäin tämän 2V pitäisi olla yhtä suurta kuin 2V sisätulo V1 kanssa kertaa V1 plus 2V sisätulo V2 kanssa kertaa V2. Ja tarkistetaan vielä, että nämä V1 ja V2 on niin sanottu ortonormaali kanta. Eli katsotaan toi V1 sisätulo itsensä kanssa. Siitähän tulee 1/4/2 × 1/4/2 + 1/4/2 × 1/4/2. Eli puolikas plus puolikas, eli se on 1. Ja ihan vastaavasti, jos otetaan toi V2 sisätulo itsensä kanssa, saadaan -1/4/2 × 1/4/2 + 1/4/2 × 1/4/2, jolloin tostakin tulee puolikas plus puolikas, eli tääkin on 1. Ja sitten vielä otetaan toisiaan vastaan sisätulo, eli V1, V2, näin, niin tästä tulee -1/4/2 × 1/4/2, siitä tulee -0.5 ja plus puolikas, eli tästä tulee 0. Eli tämä nyt tarkoittaa sitä, että V1 pituus on 1, V2 pituus on 1 ja niiden keskinäinen sisätulo on 0, eli ne on kohti suorassa toisiaan vastaan. Nyt voidaan sitten laskea nämä sisätulot täällä. Eli tässä nyt on, jos lasketaan toi 2V sisätulo V1 vastaan, siitä tulee 2 × 1/4/2 + 0 × noin, eli tästä tulee itse asiassa toi. Ja V-sisätulo, ton 2V:n sisätulo V2 kanssa, siitä tulee vastaavalla tavalla -1/4/2 × 2 + 0. Näin, eli itse asiassa tästä nyt saadaan, että 2V on yhtä suurta kuin 2 × 1/4/2 × V1 - 2 × 1/4/2 × V2. Ja kuvassa tämä nyt näyttää siltä, että saavuttaaksemme tämän pisteen, meidän täytyy mennä V1-vektoria pitkin tuohon pituuteen 2 × 2, ja sitten lisätään siihen V2-vektoria kerrottuna -2 × 2, niin päädytään tänne. Näin. Ja nyt mikä ihmeellisintä, noi eri taajuiset sini- ja kosinifunktiot käyttäytyy samalla tavalla kuin noi tason kohti suorat vektorit. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka tästä sini3x ja lasketaan sille muutama Fourier-kerroin. Eli ensin sen sisätulo sini x vastaan, kerrotaan ne yhteen, pinta-alat,
ja käy niin, että nämä pinta-alat täsmälleen kaikki kumoo toisensa. Eli nämä on kohtisuorassa toisiaan vastaan nämä funktiot, ihan kuin ne vektoritkin. Sama juttu tapahtuu tässä sini 2x:llä. Kerrotaan noin yhteen, tulee tämän näköinen härdelli. Tässä on nämä pinta-alat ja huomaatte, toi kumoo ton, nämä kumoo toisensa, noi kumoo toisensa ja toi kumoo ton. Lopputulos on taas 0. Ja nyt kun on sini 3x kumpikin, sekä tämä että tämä, nämä on täysin päällekkäin, kerrotaan yhteen, tulee tämmöinen pinta-ala, pelkkää positiivista pinta-alaa, ja pinta-ala on pi. Ja näitte, että siellä Fourier-sarjan kaavassakin oli tämä a3 jaettuna piillä, jolloin kun tämän jakaa piillä, siitä tulee ykkönen, joka tarkoittaa, että tämän sini 3x-funktion pituus ikään kuin vektorina on 1. Vähän niin kuin tason kantavektorillakin, mitä äsken näytin. Fourier-sarjan tapauksessa kysymyksessä on ääretön ulotteinen Hilbert-avaruus tuon kaksiulotteisen tason sijasta. Kannattaa muuten katsoa mun video Matematiikan ihmeitä äärettömyys. Hilberthän se sielläkin keekoilee. Paneudutaanpas nyt niihin äänisignaaleihin. Mikrofoni mittaa äänen painetta 48 000 kertaa sekunnissa ja siitä muodostuu tämmöinen funktio. Ja kun zoomamme sinne funktioon syvemmälle, nähdään, että tämmöinen muotohan siinä on ja me voidaan approksimoida sitä tuolla Fourier-sarjalla ihan kuin tehtiin niille Tampereen kattomuodoillekin. Ja seuraavaksi analysoidaan sitten Fourier-sarjan avulla tämän äänen taajuussisältöä. Nyt näillä käytännön äänisignaaleilla me oikeastaan ei lasketakaan Fourier-sarjoja niiden sinien ja kosinien avulla, vaan FFT eli Fast Fourier Transformin avulla. Siinä käytetään eksponenttifunktiota e potenssi inx, ja vähän samanlainen kaava kuin aikaisemmin, mutta pikkusen erilainenkin. N meneekin nyt miinus äärettömästä äärettömään. Meillä on cn jaettuna 2π, ja sitten on tuo eksponenttifunktio. Ja nämä sisätulot, nämä cn lasketaan sisätuloina, fxn sisätulo e potenssi inxn kanssa, ja tähän kuuluu nyt kompleksi konjugointi tähän sisätuloon, mikä tarkoittaa nyt tässä tilanteessa sitä, että tuohon tulee miinusmerkki tuohon e-potenssiin miinus inx. Mutta tämä liittyy niihin sineihin ja kosineihin, koska nyt kun lasketaan tätä sisätuloa, niin tämä e-potenssi inx voidaan kirjoittaa Eulerin kaavalla tämmöiseen muotoon, että meillä on kosini nx plus i kertaa sini nx. I on imaginaari yksikkö, joka varmasti on tuttu mun aikaisemmasta videosta, Matematiikan ihmeitä, kompleksiluvut. Kannattaa katsoa se, jos ette ole vielä katsonut. Ja nyt voidaan käyttää sisätulon lineaarisuutta, saadaan tuohon toi kosinisisätulo, joka onkin vanha tuttu. Täällä saadaan nämä sinisisätulot, josta nyt miinusmerkki tulee tuohon ulos. Ja näin ollen nähdään, että tämä cn-kerroin voidaan laskea näiden vanhojen tuttujen an ja bn kertoimien avulla tällä tavalla. Eli tässä on ihan selvä yhteys FFTn ja näiden kosin- ja sinisarjojen välillä. Laitetaan tähän vielä tämmöinen kuva, missä näkyy tämä Eulerin kaavan idea, eli jos meillä on tässä tämä ykkösen mittainen kompleksi luku e-potenssiin i alfa, missä alfa on tämä kulma, näin, ja tämä on tässä yksikköympyrällä kompleksitasossa, siis reaaliakseli, imaginääriakseli, niin silloin kosini on tämä reaaliosa, eli vähän niin kuin x-akselilla, projektio x-akselille, ja sini alfa tulee tästä sitten projektioon tänne y-akselille, tänne imaginääriakselille. FFT-analyysi mahdollistaa äänisignaalin jakamisen taajuuskomponentteihin, eli eri äänen korkeuksiin. Havainnollistaan sitä melodikan avulla. Aiemmin mainitsemani suodatukset tehdään siirtymällä tuonne kerroin puolelle, sitten poistamalla ylipäästösuodatuksessa korkeammat taajuudet ja ylipäästösuodatuksessa puolestaan matalat taajuudet. Monimutkaisemmalla suodatuksella saadaan aikaiseksi esimerkiksi kitaraefektejä tai tietokonepuheen vokaaliäänteitä. Vastaavia FFT-suodatustemppuja voi muuten tehdä myös kuvalle. Siitä lisää tulevissa videoissa.